mikä on nyt päällimmäisenä mielessä? Kiitos paljon. Ei oikeastaan pyöri sellainen mikään muuta kuin, että on hyvä fiilis ja kausi saatu sellainen purkkiin, että erikoinen kausi ollut, sanotaanko näin. No joo, tavallaan suunnitelmien mukaan meni, että Suomen mestaruus piti ajaakin ja se tuli, mutta se ei tullut ihan sillä tavalla kuin olisi voinut kuvitella. Tuossa oli loukkaantuminen alla ennen tätä ja yksi kisa jäi välistäkin siihen. Mutta. Miten tämän päivän kisa? Mitä olet siitä mieltä? Oli hyvä toi reitti, kulu kylläkin, mutta oli todella mukava ja samalla haastava päivä. Se mikä oli mukavaa, ettei satanut vettä. Se oli iso plussa, mutta ihan asiallinen päivä. Miten sitten tästä eteenpäin? Onko tällä kaudella vielä kisoja tiedossa? Joo, toi cross country SM-sarja, siellä on vielä pari kilpailua jäljellä. Ja olisiko se ollut niin, että 3 viikon päästä jatkuu se Jämsässä. Et sieltä vielä koitetaan metsästää mitallia, jos vaan pystytään. Miten ensi kausi? Onko suunnitelmia vielä ja tavoitteita määritelty tarkemmin? No ei kyllä ole oikeastaan. Et ne vasta pikkuhiljaa ruvetaan puhumaan niistä noiden tyyppien kanssa tuolla. Roni Nikander, onnittelut Suomen mestaruudesta. Kiitos paljon. Mitä nyt päällimmäisenä mielessä? No mitä, hyvä fiilis, että hyvä kausi oli, että tasainen kausi, että kaikki kesäkilpailut voitin ja sitten talven 1-2 ja loukkaantumisen takia, mutta muuten hyvä kausi. Mitä olet tästä kisasta mieltä? Ei ollut oikein haastajia sulle mestaruustaistelun kannalta, mutta Remes taisi mennä vähän omia menoja. No joo, tänään Remes meni omia menojaan, että se ajoi kovaa tänään ja itse ajoin kovaa kanssa, mutta varman päälle ja pelit maaliin. Ja omassa luokassa nyt ei ollut vastustajia tällä kertaa. Millä tuo suunnitelma tästä eteenpäin? Onko vielä kisoja tällä kaudella? Joo, on tossa, että ajellaan vielä Cross Countryn 2 osakilpailua vielä SM-sarjasta ja sitten MX1 1 SM-sarjan osakilpailu Heinolan päätös osakilpailu. Miten sitten ensi kausi? Onko vielä suunnitelmat selvinnyt? Ensi kaudesta ei ole vielä mitään, että tässä istutaan pöytään ja katsellaan mitä on tarjolla ja sen mukaan mennään. Joo, silleen ei nyt ihan, tietysti ajaa täytyy ihan tosissaan koko aika, mutta eihän se hirveän tiukille mennyt, et silleen oli helppo, mutta tietysti kisa oli aika raskas, että joutui aika niinku kuitenkin tosissaan niinku tekemään hommia, niin että sen näin onnistui, mutta pääasia, että voitte tuli. Miten sitten tästä eteenpäin? Mitä on nyt lähiaikojen suunnitelmissa? No ei tässä nyt mitään, että huilaillaan ja nyt mä en välttämättä itse aja enää tänä vuonna kilpaa, että voi olla, että loppuvuodesta sitten jotain, mutta nyt otetaan iisisti. Niin katsotaan nyt sitten, mä en ole vielä päättänyt, että mitä mä teen ensi vuonna, mutta voihan se olla, että taas jatketaan ensi vuonna.
Mm-hmm.